Hei, te olette aivan mahtava yleisö. Teistä lähtee niin ihana energiaa. Mun mielestä nyt on tullut aika teille, esitellä teille meidän seuraava koomikko, mun hyvä ystävä, kiintiö suomalainen. Hyvät naiset ja herrat, antaa aplodia kuulua. Arto Kilponen on täällä. Tervetuloa Arto. Ison aplodit. Sieltä hän tulee. Tervetuloa. Lava on sinun. Kiitoksia. Jaha, ja tämä menee sitten nauhalle koko systeemi. Lyödään se vaikka tuo. Laitan lasit päähän, niin te näette minut paremmin. Meillä on paljon väkeä täällä, mahtavaa. Tosiaan olen Arto ja kysyn tässä heti alkuun, että missä meillä on tämä materiaalitekniikan Viljami. Se löytyy sieltä. Katoppa tätä minun materiaalia, kerro sitten mitä tekniikkaa mun pitäisi hioa tässäkin tuota. Niin kuin te huomaatte tosiaan, niin minä olen kiintiö suomalainen ja mä aloin miettimään sitten tuossa, että onko mä koskaan ollut mikään maahanmuuttaja. Ja kyllä mä ajattelin, että mä oon ollut ja mä oon yhteen maahan ja mä oon muuttanut, mutta haluatteko arvata, mikä maa mahtoi olla kyseessä? Ei tullut paljon arvauksia. Oikea vastaus on Uusimaa. Eli Helsingistä tosiaan tullut, mutta en ole alkujaan sieltä. Töistä lähdin tänään, niin siellä pomolle sanoi, että tuun tämmöiseen iltaan, missä on Suomen hauskimmat maahanmuuttajat ja meillä on siellä pari kaveria niin kuin idästä päin ja pomo sanoi mulle, että sehän sopii sulle aika hyvin, koska sä oot Arto yksi tollanen aasialainen. Meillä on stand-upissa sellainen... Kato, meilläkin tajus. Minä olen Hämeestä kotoisin. Meillä on siis stand-upissa sellainen systeemi, että kun meidänhän tehtävä on saada teidät nauramaan. Ja sitten meillä on vähän sellainen mittari siihen, semmoinen LPM, laughs per minute, eli kuinka monta naurua saa minuutissa. Ja tätä kun mulle kerrottiin, niin mä sanoin, että mä oot loistava tuossa. Mutta sitten täsmennettiin, että omia nauria ei lasketa, niin tippui minun suoritustaso aika valtavasti. Joo, Meme laittoi mulle tuossa viestiä keskiviikkona, siis toissapäivänä, että tutko Arto hakemaan minut tuossa huomenna, siis torstaina 3 aikaan, niin lähdetään sen keikalle. Ja sitten aloin miettimään, että joo, kyllä se mulle käy, mutta onko se vähän aikaisin, kun tänään on kuitenkin niin kuin perjantai, että ollaanko me menossa keikkaan Turkuun vai Turkkiin? Ehkä se Turkkikin olisi tässä välissä vielä ehtinyt, mutta he eivät ymmärrä suomea näin hyvin siellä. Niin olisi ollut vähän hankala siinä mielessä. Onko joku nähnyt minua esiintymässä aiemmin? On nähnyt. No niin, sulle tuli pitkä iltasi. Viime viikolla? Pegasuksessa. Olin Pegasuksessa, ihan totta. Joo, esiinnyin täällä Turussa aika usein, tai itse asiassa jopa 4. viikko putkeen, kun mä oon Turussa esiintymässä, että mulle vaimo sanoi, että eikö se olisi helpompi vaan muuttaa tänne Turkuun. Mä oon 18 vuotta ollut naimisessa ja mulla tosiaan on vaimo, joka on maahanmuuttaja. Hän on alkujaan kotoisin Los Angelesista, jossa on semmoinen 6,5 miljoonaa asukasta. Muutti sieltä Denveriin, jossa on 2,5 miljoonaa asukasta, ja totesi, että onpa pieni paikka. Sieltä Kemiin. Se oli hyvä, kun hän oli tulossa sitten Suomeen, niin kyseli multa kaikenlaisia asioita, kuten esimerkiksi, että kun hänen äitinsä, siis minun anoppi, oli hyvin huolissaan siitä, että kun tyttö ei puhu sanaakaan venäjää. Kysyi, että kun hän saapuu sinne lentoasemalle, niin löydänkö mä oikean terminaali siellä Kemissä? Sanoin, että eiköhän se järjesty. Siellä ei siis ole muuta kuin se, että tullaan portaita pitkin alas ja sitten ollaan siellä kylmässä. Ja kysyi multa sitäkin, että minkälainen metro meillä on Kemissä. Vastasin, että semmoinen Subway-ravintola. Ei edes siihen aikaan ollut. Kun
naispuolinen väkikin tässä katsoo minua, te huomaatte, että minä olen tämmöinen vetävän näköinen mies. Vähintään käteen vetävän näköinen, jos ei mitään muuta. Mä oon aina osannut sanoa mun painavan sanani. Tai ainakin mulle on sanottu, että mä oon helvetin raskasta kuunneltavaa. Mä oon omaperäinen, ei ole takapuolta leikattu ollenkaan. Ja nyt sitten seuraavaksi, kun mietitte, että no entäs etupuoli, niin kerrotaan etupuolesta, että saatte tuosta tiskiltä sitten 2-3 hinnalla oluita, mutta menkää vasta tauolla, niin päästä etulemaan oikein kunnolla. No joo, nämä ovat kaikki mun omakirjoittamia juttuja, mä oon hurjaa ylpeä näistä. Suurin osa kirjoitettu eilen, kun mietin, että mitä tällaisessakin tilaisuudessa voi kertoa. Mitäpä muuta? Joo, siis stand-upin lisäksi mä oon siis tehnyt paljon, vajaa 1000 keikkaa. Tänään on keikka numero 205. Se on kyllä paljon. Ja on tullut esimerkiksi tollasia sinkkujen iltoja juonnettua. Ja sielläkin yksi nainen tuli sanomaan minulle, että hänellä on tunteita minua kohtaan. Esimerkkinä mainitsi voimakkaan ärsytyksiä melkoisen myötähäpeän. Voitte varmaan samaistua. Kysyin minulta, että mitenkäs Arto, tykkäätkö sä vaaleista? Ja mä sanoin, että joo, kyllä mä oon aina käynyt äänestämässä. Olihan siinä naisessa silmänruokaa, tai miten sitä nyt haluaa kuvailla sitä pippurisumutetta. Kysyin multa, että lähdenkö mä treffeille, ja mä sanoin, että oikein mielelläni, joskus toisten ja jonkun muun kanssa. No ei, tämä oli kyllä ihan keksitty homma. Ei ole minulta tuommoista kysytty. Tää menee sitä paitsi nauhalle, niin vaimo saattaa kuulla jo. Niin, mikrofoni kädessä. Eli voisin kertoa jotakin harrastuksesta. Mä oon musiikkimiehiä ollut aina, tosi kova laulamaan. Aika moni istuu linnassa sen takia, että minä oon mennyt laulamaan. Mulla on absoluuttinen sävelkorva, ei taatusti mene yksikään nuotti kohdalleen. Mä oon taitava huilisti, 10 vuotta huilannut nyt yhteen menoon. Mä oon alkanut tuntea jotain ihmeellistä tykytystä tässä, siinä on semmonen kummallinen rytmi, mutta sitten mä tajusin, että mulla on biitti huulessa. Niin kuin joku saattaa ulkonäöstä arvata, niin minä oon IT-konsultti ammatiltani. Ja jaha, hän ei pitänyt IT-konsulteista lähtemään. se on oikeassa. Mulle tuli tänään töissä vähän palautetta pomolta. Hän sanoi, että Arto skarppaa vähän, mutta en ymmärtänyt, miten mun hiilihydraattia syönti sille kuuluu. Eilen kävin työpäivän jälkeen reserviläisammunnoissa. Tein uuden oman ennätykseni. 12 reserviläistä. Tää on hyvä kertoa näiden lähi-itäläisten kanssa täällä. Joo, tosiaan kaikenlaisia IT-hommia tulee töissä tehtyä ja esimerkiksi tällaista ohjelmaa kuin Excel käytetään siellä paljon. Meillä on tämmöinen sanonta, kun väki vähenee ja pivot paranee. Ja niitä Excel ei ole vissiin Turkuun vielä. No joo. Sitten käytetään tekoälyä meidän ohjelmointihommissa. Että kun minä sanon, että teepä mulle sellainen ohjelma, joka tekee näin, niin tekoäly sanoo, että tossa. Ja sitten mä sanon, että tää ei toimi. Se tekoäly sanoo, että joo, tossahan itse asiassa onkin vika, että mäpä korjaan sen sulle. Tää ei toimi vieläkään. Joo, nyt mä tiedän miten se on. Tää ei toimi vieläkään. Joo, älä jankuta, sanoo tekoäly mulle. Kerrankin taas näin päin. Sitten mä oon saanut tehtäväksi töissä laatia elokuvateatterille lähiverkon. Sen nimiksi tuli Biolan. Se on kyllä ihan paska.
Mä asun siellä Helsingissä sellaisessa paikassa kuin Konala, tai niin ruotsalaislauvalla kirjoitetaan, ei Kanala, joo. Ja siitä jotenkin muistin tällaisen, että kun yksi kaveri näytti mulle Facebookissa, olette sen verran vanhoja ihmisiä, että tiedätte mikä Facebook on, niin näytti mulle Facebookissa kuvia, että kato, tässä on mulla kanoja ja tässä on kuva siitä, kun ne on saaneet ensimmäiset munat, ovat siis munineet ensimmäisen kerran. Ja mä sanoin, että onpa jännä kontrasti, kun mulle pomo sanoi töissä, että nyt sinä Arto munit viimeisen kerran. Meillä on siellä vähän lämpimiä ilmoja tullut siellä Helsingissä ja mullekin pomo siellä toimistolla tänään kysyi, että mitenkäs Arto noi meidän toimiston ikkunoiden eristeet? Lähin vetää. Joo, on. Arto Kilponen, hyvät naiset ja herrat. Arto Kilponen, niin suomalainen.